Hirvee! Juomatestissä täällä on supasupsin rape lavouri. Ikäs rypälettä pitäisi maussa olla. Ei ole kyllä hirmu hyvä tuoksu tämä, mutta no, kokeillaan makua. Tekipäs höpö. Joo, ei ole kyllä tämä maku, ei ole minun mieleen yhtään. Miten nämä rypäleen makut on aina tämmöisiä ihmeellisiä? Joku energiajuoma tuli mieleen. Olikohan se semmoinen sinisessä tölkissä ollut rockstari? Se ei ole kyllä yhtään hyvä. Joo, ei. Tälle ei kyllä voi antaa kuin 1/5. Tätä en kyllä suosittele. No, tietääpä sitten olla nostamatta. Noin, oikein hyvät päivät kaikille. Se on morjes.